Olipa hyvä, että viimein pääsimme evästauolle. No niin! Rankkaa metsurihomma. Hei! Haluatteko te aloittaa? Joo, tänne. Kyllä voisimme vähän ottaa. Samaan aikaan Kaapo oli metsäretkellä. Kaapo piti paljon luonnosta. Miksi täällä haisee näin kummalta? Ja hänellä oli hyvä hajuaisti. Sehän tuoksuu alkoholille. Onko täällä juopot? Kaapo kaatui. Kenenköhän nämä reput ovat? Kaapo kaatui metsämiesten reppujen päälle. Ottaa asiasta selvää. Kaapo lähti ottamaan asiasta selvää. Onkohan juovat kutut alkoholia? Pian känniläisten luolassa. Sitten saapui poliisi. Mitäs täällä teet? Ei mitään erikoista. Poliisikin tyrmättiin. Ja nyt! Pian känniläiset palasivat töihinsä. Ja sitten Kaapo tokeni. Mitäs siellä tapahtuu? Kaapo päätti tappaa känniläiset. Taidanpa niin raata. Hän aikoo kuristaa ne kaulahuivilla. Metsämiehet ei pian. Kaapo oli tappanut metsämiehet. Tässä todiste. Adios amigos! Ja sitten Kaapo pakeni metsään. Loppu.